Okei, tehdään nyt tähän alkuun pieni selitys tästä sarjaideasta. No, jos jotain kiinnostaa katsoa sarjaidea selitys, niin kattokaa viime viikon jakso. Mutta nyt jatketaan siitä, mihin viime viikolla jäätiin. Laitetaan meidän nimet ja pelaajat tästä puhuttiin. Noni. Äkskin lähti helkutti, että eikö me tästä jatketa seuraavalle pelikoneelle. Joo, on lopu. Don't give a damn about worries. Don't give a damn about worries. Don't give a damn about worries. Neither you, the economy, or that of the government. Don't give a damn about worries.
neither fuel economy or that of the government. Money, anything else may give you trouble. May give you trouble.